Tervetuloa tänne Korrane Tsiigaan, miten IFK laitetaan kondikseen vuodelle 2017. No meille tullaan kertomaan tässä kauden alla. Meidän lääkäri tulee kertomaan meille tosiaan ravinnosta ja sen tärkeydestä ja mitä kannattaa syödä ja mitä vitamiineja pitää vetää, että pysyy terveenä. Et vielä ei olla käyty sitä, mutta se tulee lähtölaisuudessa. Joo, tässä ollaan vielä kuntoutettu viime kauden vammaa ja ollaan parempaa suuntaa koko ajan. Et pystyy vetämään ja treenejä täysin, mutta sitten joutuu välillä ottaa vähän fyssareiden kanssa myös välipäiviä silleen, että vetää vähän kevennetty treeniä myös. Että... No tää kore treenimahdollisuus on ollut erittäin hyvä. Mä näen, että se on tuonut niin monipuolisuutta tuohon meidän treenaamiseen. Ja... Just kaikki, mäkin olin viime kaudella pitkään loukkaantunut, niin tää sai erittäin hyvää niin sellaista henkilökohtaista ohjelmaa tehtyä. Et pysyi niin tavallaan se aerobinen kondis myös, vaikka ei pystynyt juoksemaan ja näin. Et monipuolista treenaamista. Tää kore on hyvä paikka, kun duunin puolesta on aina välillä vähän vaikeuksia päästä palloreineihin. Vähän tulee yläpelti painotteisesti vedettyä. Ei se mitään olla vahvalla kesällä.